Morjesta kaikille. Tässä ylhäällä näette tämä tänä päivänä tullut työtarjous mulle. Lähihoitaja 17 € plus lomakorvaus sekä TESin mukaiset lisät. Sairaanhoitaja 23 ja niin päin pois. Kerron nyt teille, mikä tässä hommassa on täysin pielessä. Tämä paikka tässä ylhäällä on itse asiassa Lapin hyvinvointialueen paikka, jota tarjoaa tämmöinen yksityinen vuokrafirma. Ja tämä on siis jotakin ihan järkyttävää paskaa, mitä tästä seuraa. Miettikää, että esimerkiksi tämä lähihoitaja tuolla menee 17 € tuntipalakalla vanhusten yksikköön töihin, jossa on Lapin hyvinvointialueen kavereita, työkaverit Lapin hyvinvointialueelta, ja he saavat niin sanottua TESin mukaista paskapalkkaa. Ja tämä, joka menee sinne sijaistamaan muutamaksi kuukaudeksi tai kahdeksi tai kolmeksi tai ehkä jopa jää sinne tuurailemaan, niin hän saa jopa 3 € tunnilta paremmin palkkaa kuin se tyyppi, joka on tuolla vakituisesti töissä. Ja tämä tyyppi, joka on siellä vakituisesti töissä, tulee perehdyttämään tämän lähihoitajan tässä, joka saa häntä parempaa palkkaa. Paljon mahdollista 3-4 € parempaa palkkaa. Hän tulee perehdyttää sen. Hän tulee myös toimimaan sen ohjaajana siellä saatanan työelämässä. Kelaakkaa oikeasti, mikä on meininki, on hoitoalalla. Täysin sairas, täysin epäterve työmarkkinat. Jos tässä jotakin pitäisi nyt tehdä, niin työnantajapuoli, se julkinen työnantajapuoli pitää lopettaa tämän saatanan kikkailu näillä vuokratyöfirmoilla ja alkaa maksaa sitä oikeaa palkkaa ihan niille kaikille siellä. Nyt siellä saattaa olla työvuorossa kesäaikana tyyppejä, jotka saa 3-4 € parempaa tuntipalkkaa, riippuu paikkakunnasta, riippuu yksityisestä tarjoajasta. Pahimmillaan, tai oikeastaan parhaimmillaan, on nähnyt sen, että on tarjottu 19 € tunti lähihoitajalle plus nämä lomakorvaukset sekä TESin mukaiset lisät. Ja samaa työtä tekee siellä eri henkilöt täysin eri palakalla. Tämä ei ole oikein tämmöinen homma. Mitä mieltä te olette, pankaa kanava seurantaa ja palataan seuraavalla videolla asiaan.